Moi kaikki, mä nyt kuvailla glitsin. Glitsin. Toi yksi syö tossa jotenka. Eikin piitata siitä. Me kuvataan tätä glitchejä. Ja siis ideana on, että tää on niinku periaatteessa tää ei oo glitch, mutta periaatteessa joo, koska tässä saa ilmaisen, no ei nyt ilmaisen, mut raren, mitä ei sun tarvitse niinku Rare-viikolla ostaa. Ja miksi mä katson just mun kuvaani, koska mä ajattelen itse Se on painossa 136 sivulla. Niin. Ja mulla on niitä ihan sikana, se on niinku glitsiä. No sillä voi huijaa, mut Mä tiedän, mikä mun käyttäjän nimi on, mutta ei saa paljastaa sitä. se on, joo. Sanoin säännö. Ja mä ite paljastan Jump, Annabelle 121 ja Cat Kid Hawaii. Mä sanoin just Annabelle, kato, ja sitten on näkee ehkä enemmän. Ei siellä näy mun käyttäjän, se on Skypeissa. No. Näin mä vittu. Vittu. Bitch, add to game, add the kitchen, add the kitchen, add the kitchen. Tää on pieni niinku. Ainakin jotenkin. Se on tosi helppo haksata levelejä. Et se vaan meet laittaa jonkun random e-mailin ja sit sä vaan lähetät sitä vaan koko ajan sinne. Niin, mut nolot tekee niin. Niin. Se on just niinku sana. Niin. Spämmitään tätä sivua. Nää 1, 2. Spämmitään yli 1 000 000 sivua. Ja tällainen 1 000 000. Entä nää on niinkö 10 sivua, eikö 5 sivua? Niinkö? Ei 20 sivua. 10. Eikö 9 sivua? 10, 20. Tässä voi vaan spämmiä tätä, kunnes tulee 130. 6 enää sivua, täytyy spämmiä, joka 3 viikkoa. What? Oh god. Oh god. What we just do? What the fuck? Mitä me just tehtiin? Kuunnista läpi. Sitten liittyy tässä. Ja mun toi päätä tossa. Töistä on kivasti tuohon silmiin pistäviksi. Mitä juuri viestin? Mä en katso sitä viestiä vielä. Mä en tykkää katsoa viestejä. Mullekin tuli viesti yhdestä kaverista. Nyt tää on kiinni, mun kuva. Käyttää paskoin, ettei mä sano, että ne logii niin liikaa. Se on tosi ärsyttävää. Mulla on liikaa kamujoiluinen. Okei, mulla on varmaan YKK. Mutta onneksi mä ostetaan yksi juttu mun tietokoneen, että se menee nopeeta. Okei, no niin. Eli 136. Ja tästä löytyy tää. Ehkä jotkut muistaa tää Rarena. Mut kun se vähän tapaa... Se oli 2010 nämä pääs. Niin. Väittää vaikka värinä. Mä laittaisin sen mintuksi. Missä on minttu? Siellä alhaalla. Valkoinen hyvä ihminen. Onko sä ihan sokke? Eikö on tossa? Kato. Tuo on vähän tuolla ylös. Toi on minttupäri. Tää. Ei toi. No tämähän Alas. Alas. Haluan. Toi on huono väri. Mä tykkään tästä väristä. Toi on minttupäri. Tää on kiva väri. Mä en osaa mennä värejä. Ja sit sä voit ostat sen tai pistät toikalle ja sit tälleen. Mä en nyt halua. No, mun on pakko ostaa sen. Joo, jos menisit, sä oot voinut Kaari. Kaari, mikä toi on? Oi vähän aikaa, mikä tuli hemmetti juonokseen. Oot sä joksa uimassa sun tavallisesti housitten mukana? Joo, näköjään. Kyllä olen 11 level. Mun toisella on 15 ja yhdellä on 13 levelinen. Ja toisin mun käyttäjillä on kaikki paskat levelit sen takia, koska mä en osta niille niin paljon vippejä. Mutta niitä aina P121 ostaa niitä vippejä, koska se mun oikea katteja. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on jotain Rare-juttuikin ja tällä bla bla. Tai ne näyttää kaikki. Silleen vaan hoipeet näitä kamppeita oikein. Ja nyt tulee tää kamali paja, ehkä mä toi.
Me ostettiin noista niin paljon. Ei täällä ole vielä yksi, mä en muista, onko se tässä. Ei, se oli jo. Se oli jossain tässä. Se on toi. Se on harmaa. Se nyt on harmaakin on. Me ollaan laitettu niin paljon toivellistaan, että sit meidän kaverit ostaa ne. Niin toi on glitsi. Mut eikä ne huija sit se aika raket. Me näytettiin meille yhdelle kaverille, ketään toista Milla on, mikä se vittu nimi? Milana 10, hyvä. Milana 10. Niin se ei tiennyt mistä. Se ei ajatteli, että toi oli oikea rare, kun mä annoin sille yhden tämmösen. Se oli läppeit. Oikeastaan. Valkoiset kengät. Kyllä laki niin paljon tää video jo 5 minuuttia. Mä en jaksa nopeuttaa mennä tätä. Siis nää hiukset saa 400, että tekin on niinku rare hiukset, mutta... Muistatko rare viikolla, kun toi hius oli jotakin 5? Se oli 5-4 timanttia. Mä en muista kumpi timantti se oli. Kumpi timantti? Onko niinku timanttiakin tehty erikseen? Oh my god. Te näette, että Ope olisi katkituka vai ei? Niin näyttäkin. Niin mä annoin Voit sä näyttää sen mun käyttäjälle? No, kohta. Niin mä annoin Milanaan tommosen. Milana on myös Sara. Olen hänen kanssa täyskemään aika Jaska. Se vähän alkoi ärsyttää meitä, kun se koko ajan sille alkoi jotakin sanoa meille. Niin se tuottavan ihan turhasta. Se oli aivan Jaska. Tässä on kätkituka vai i? Se ei vielä näytä mua. Niinkö? Noniin. Papadi, I cry if I want to cry. Kitsi on ikävä Ope, toi oli aika Kun mulla oli 3 vuotta ja sit se vaihtoi johonkin paskaan rogeopettajaan. Ja mä en vieläkään osaa käyttää eduhelpistä. Okei. Mä en saa käyttää meidän sähköpostia. Me saatiin mennä koulussa sähköpostia, mutta ei mitään siitä. Miksi mä sanoin estän? Okei, joo. Kiitos kun katsoit. Itsekin sanotaan. Bye. Bye.